Lahti on aloittanut pirteästi tämän ottelun. Ja nyt on sitten Östillä aikamoinen hassi, ja tästä kun tulee, ei tule tolppa, vielä on paikka, ja nyt menee pallo maaliin. Jussi Fali rokottaa ja Lahti siirtyy yksin. Tuonne liigakappeen avauksen jälkeen HJK pelasi Gnistania vastaan harkka peli, niin Jussi Fali vasemmalta maalin eteen, pallo pomppii ja pomppii kulmapotkuksi. 70 minuutin matsi, 2x35 minuuttia. Kun Ollila noussut boksiin, olipas hyvä yritys, mutta syöttö on hieman Könkkölä ollut todella pirteä. Nyt on sitten paikka Sadikilla. Sadike jakaa vielä Jussi Falille. Ali kääntää oikealleen ja viimeistelee, mutta ohi menee. Hyvin kirjasi itselleen. No, Topi Keskinen tulee vasemmalta. Keskinen haastaa. Haastaa siinä Koskipaloa, ei kuitenkaan pääse ohi. Kujasalo seuraava. Erinomainen syöttö jälleen Ollilalle. Nyt pääsee ylikokku kääntymään, mutta laukaus kuitenkin reilusti ohi maalista. Mennessä tämän kentän kingi tässä ottelussa aivan loistavalla tavalla. Nyt tulee heti harhasyöttö, kun pääsee kehumasta. Ja puolestaan Topi Keskinen vastaa Koski. Koskipalo, Keskinen syöttää takaviistoon. Hyvän ohituksen jälkeen kylpä syöttö, mutta Paananen pääsee riistoon, Emeli Virta erinomainen liuku, nyt loukkaa Paananen itseään, Lahti hyökkää, Jussi Fali hakee siihen maalivahdin ja puolustuksen väliin, kesken varoitukset Könkkölän kampituksesta. Nyt tulee Topi Keskinen, syöttö Paanaselle, Paananen pikku chippi eteenpäin, yli Kokko. Varmasti kestää vielä aikaa ennen kuin Ninjalo, kun myös sitten Julius Tauriainen pääsevät sinuiksi pelitavan kanssa. Nyt on paikka Möllerillä laukaus. Ensimmäinen kulun torjunta. Sekä Kabashi kaksikko nousee ylös tähän erikoistilanteeseen. Matti Klingan keskitys kohti Pirttiokea, joka on vahva pääpelaaja sitten. Jalo virittelee Saksaria. Ei osu kunnolla palloon. Finaali nyt. Syöttö katkeaa, Koskipalo kuitenkin ryntää nyt itsensä ulos tilanteesta ja nyt menee Keskinen heittämällä Kabashin ohi. Topi Keskinen ajaa boksiin, onko itseään voitu Topi Keskinen oli kyllä kaunis viimeistely Keskiseltä. Hakaa vastaa Hakkamaisissa Keskinen yhden maalin teki, mutta nyt ensimmäinen virallinen HJK-maali ja se tulee kyllä tyylillä. Kilpailullisessa klubimatsissaan ja myöskin maalinteossa nyt onnistuu. Pitkänä ja osoitteettomana Masibi Benissan heikko syöttö, Könkkölä pääsee väliin. Marius Könkkölä laukoo itse ja ottaa kiinni. Tammikuun puolella maalinteossa ja onkaan vastaan 2-0 tappio. Nyt on sitten seuraava paikka HJK:lla nosto. Kuitenkin Masibi Benissan tulee Bubakar Chalulle ja pientä sellaista talvi terää tässä vielä on Bubakar Chalun otteessa havaittavissa. Syötöt eivät ehkä lähde ihan tarpeeksi nopeasti vielä vaan. Nyt on jälleen HJK:lla hyvä näköinen hyökkäys, Keskinen nopeasti pyrkii pelaamaan. Mielänä Emeli Virta keskikenttä kolmikkona vasemmalla nyt pallossa oleva Altin Shechiri, joka ohittaa Paanasen. Ja pääsee laukomaan, pallo pomppaa ja pomppaa Östini käsi. Tulee Könkkölä ja jälleen kaasu pohjaan Könkkölällä, hyvä syöttö oikealle Puukkoon siellä. Keskitys Puukolta, Kosivi Benissan saa tilanteen katkaistua, vaikka siinä se Keskinen. Yksi maali tänään, nyt syöttö eteenpäin Ylikokolle, uudestaan Keskinen. Pasanen potkaisee jaloille, ei olipa kyllä nyt sitten lupa. Keskinen hiljainen vauhtiin. Nyt tulee HJK vauhdilla, Ylikokko, Keskinen haastaa Puukkoa, menee ohi ja sitten Ylikokko. Vieläkö saa jaettua? Kyllä saa ja pallon maalissa. Ja vaikka
katsotaanpa tästä uudestaan. Se oli Kuossikin pelissä, joka se laukoi. Ja se osui vielä liian Mölleriin. Eikö ollut Möllerille paitsi asemassa? Se tuo HJK seuraavaa hyökkäystä yli Kokko boksissa laukoi ja seuraava on tässä. Näin on HJK 4-1 johtoon ja alle minuutti edellisestä taas on pallo maalissa ja Topi Keskiselle. Oliko se Keskinen, joka se viimeisteli vai kuka viimeistelee? Kyllä vain. Hattutemppu on valmis Topi Keskisellä. Ja näin 19-vuotias se nuori kai. Kiitos. Ja seuraava HJK-hyökkäys on jo tulossa. Tuomas Ollila. Ollila loppuun asti. Ja 5-1. Topi Keskinen maalin numero 4. Ja siinä on muuten nyt sitten sellainen homma, että Topi Keskinen painaa 5 minuuttiin 3 maalia. Ensimmäisellä jaksolla jo 1 osuma ja nyt 5 minuuttiin. 3 tehtyä maalia. Pallon kaanessa taka-alueelle yritys Pyrysoiri katkoa. Ja samaan aikaan HJK kannattajat ja paljon ilmaa rankkuu, mitä ilmaisiin Martti Peltoniemen suuvoitti. Tauriaisen keskitys on hyvä ja tästä tulee Lahdelle kavennusmaali. Juho Pirttijoki puskee Lahden 5-2. Joten Pirttijokikin maalin teossa. Tässä vielä uudestaan Pirttijoki. Pakki nousee nyt ylös. Hertsi. Pasanen. Pasanen ampuu, mutta ohi menee. Könkkylä hyvistä haastoista niin Paananen kuin Topi Keskinen tilastojen kirjoihin keltaisten korttien myötä. Topi Keskinen ampuu itsensä niihin tilastoihin myöskin 4 maalilla myöhemmin ottelun aikana ja siihen Tomasti oli HJK:ta siivittämässä täyteen pistepottiin. 5-2 HJK voittaa tämän vuonna klassikon. Topi Keskinen peräti 4 maalia. Liam Möller myöskin ensimmäinen.